Miten sä tykkäät olla täällä? No ihan mukava paikka ja... No... Niin. Mikä täällä on mukavinta? No varmaan se, kun saa just niiden lasten kanssa touhuta. Ja kun ollaan kaikkea erilaista tehdä. Ollaan ulkona ja... Joo. Niin kun tulevassa ammattioppilaassa voiko tästä olla jotain hyötyä siitä? No, ei oikeastaan. Ei vaikuta mitenkään. Joo. Olisitko sä valinnut just tämän niin kesätyöpaikaksi, jos olisit saanut itse valita? No, en oikeastaan. Mä olisin valinnut itse mieluummin nurmikon ajelun. No, mitä sä pidät tästä muusta henkilökunnasta? Tosi mukavia ja ystävällisiä kyllä. On ottanut hyvin vastaan? Joo, on. Okei. Miten te viihdytte täällä tää kesätyöpaikassa? Aivan kiva on ollut. Joo, ihan hyvin. Okei. Mikä täällä on? Mitä te teette täällä? No, mitä päiväkodissa yleensä tehdään, hoidetaan lapsia, että siinä leikitään aika paljon niiden kanssa ja siinä Autetaan niinku tukemisessa ja... Joo, ja tehdään kaikkea muuta onnekasta. Mikä täällä on mukavinta? Varmaan se lasten kanssa ole mitään lasten kanssa. Okei. No, miltä tästä tuntuu? Tuutteko te hyötymään tästä kesätyöpaikasta niin tulevassa ammatinvalinnossa? En ehkä tulevassa, mutta toisessa kesässä, jos menee, niin sit siihen. Mies on kyllä Okei. Sitten, jos tästä voi vaikuttaa, niin jos te valinnut